Tänään me kuvataan Mixed Orca D osa 1 ja ekana on näköjään tää missä on Fighter ja Archer ja nämä kitit. Vähän ruttotoivia kaikki multa, kaikki blokit, ihan joka ikisä. Pitäis päästä tonne ylös vähän Archeaa. Eiköhän näillä blokeilla ala pääsee. Ja näillä mitä vitsiä tapahtuu? En tiedä. Pitääkin hakkaa uudet blokit nyt näköjään. Joo, siitä tappo. Jes. Sori, pien mutetus meni vähän jänniksi. Ja uusi kuvausohjelma tosiaan, ja mun ääni on ihan rikki. En tiedä yhtään mitä tässä tulee, ja ton vois archeraa tuolta. Ei hemmetti, tuolla on joku. Jes, mä osuin. Syötä knockbackia, silloin häkit. Ei voi mitään, aina ei mene niinku haluu. Mut eihän häkkäreitä oo ikinä kiva löytää. On mulla vielä yksi tiimiläinen onneksi täällä. Ei, se just kerkes väistää. Arra vituus nyt. Mä olin sinisis, joten toi eikä. Se ei mennyt ihan niin miten Strömsös. Nyt tohon noin ja tohon. Tästä hypätäänkin tähän ja arvi ja joo, meidän pitäisi voittaa tää ja Arrovi ei oikein halua tulla. Joo, mä en tiedä mitä tossa tapahtuu. Joo, sori. Ei, ohi meni. Joo, me voitettiin. GG. Joo, tosiaan. Tullaan vielä pois tästä laavasta. Palataan seuraavan minipelin parissa. Se oli siihen asti. Moro. Ja no niin, nyt ollaan back. Ja seuraava minipeli meillä on mappi Render Up Please. Bomb and Loppers Boat Battle. Tää on ihan kivaa silloin kun tää onnistuu. Ja tosiaan mä oon sinisillä, siellä on kaikki rankkiset, eli hyvä juttu. Ei kun mitään, punaisilla 2 titana rankkista. Okei, mä yritän mennä punaisilla, vaikka eipä sillä nyt ihan pääsin. Tosiaan, gamei mulla on ton verran, mä en tiedä yhtään mitä mä niillä ostaisin. Ja texture packina on joku X-Blitzin tekemä clean PvP-päkki. Ja mikä voisi olla mun mistä mä näitä heittelisin? Ai joku pommittaa ja
Joo, me kuoltiin. Mä en nähnyt, että tänne edes heitettiin TNTtä. Se ei mennyt ihan kuin Strömsössä, mutta meitä on vähän vähemmän. Me ei oikein pärjää tässä näköjään. Ois pitänyt olla vaan niin sinisessä. Hehe. Joo, no se ei mennyt ihan niin miten piti, mutta mennään seuraavan minipeliin ja toivottavasti me siinä pärjätään. Ihan sama mitä tulee. Mitä ikinä tulee vastaan. Pelataan. Tässä on tiimit taas. No mä oon sinisi. Eiks punaisia on vähän enemmän? Eiku, joo. On niitä varmaan. Turf Warsia, yes. Tää on meidän vika minipeli varmaan tänään, tai sitten me pelaan vielä pari. Ja sitten alan lopettelee. Tosiaan ei oo tullut video, on ollut vähän muita menemisiä ja kaikkea. Ja nyt mulla on kurkku ihan rikki, niin ei pitäisi kuvata, pitäisi säästää ääntä, mutta no niin, menee se nyt näinkin. Puol Ebola mulla ja kuvaan teille vaan video. Tästä tämmöstä. Tohon pari. Tähän. Ja sitten niinku toi pois. Tohon. Oh. Toivottavasti me ouvnattais tää uppista. Okei, huono. Enhän mä osaa rakentaa yhtään mitään. Mä lähden tänne. Eikä, kuoltiin. Mä en oo mikään paras näissä minipeleissä. HG:tä tultu pelailtua, mut ei oikein muuta. Jos saisin edes yhden tapon, mä olisin aika kiitollinen. No tuolta näköjään kuolikin noin aika lailla kaikki. Jes, siitä saatiin tappo. Yksi tappo saatu. 25 jäljellä. Eikä. Mitä? Varmaan tuolta ylhäältä joku ampunut. Meidän tiimissä on Flyhacker, kattokaa. Kattokaa, toi Flyhacker toi zombi. Laittakaa sille bänniä. Me voitetaan sen takia, mut siis eihän se nyt oo kiva juttu, että meillä on Flyhackeri. Kattokaa, toi on kaiketi se. Kattokaa, se lähtee, ihan just lähtee. Varmaan. Hei, käytäs nyt niitä. Build time. Mitä se rakentaakin? Joo. No, silloin kivat häkit. Ei voi mitään. Ai, tää alkoikin jo. Ja niinku mä ois ammuttu bovil, mut se ei tepsinyt muhun. Jes, siitä tappo. Tolla on häkit tolla jätkällä. Eikä, enää en osunut. Ja joo. Tosiaan uusi kuvausohjelma, jos en oo vielä sanonut, nimeltään Overwolf. Mennään vaan tonne. Tää on inhottavaa, kun meillä on häkkeri. Haluais pelaa vaan rehdisti ja voittaa, ovnata nää jätkät. Nyt taas kuoltiin. Me ollaan häviöllä. Ei ku mitä, me johdetaan sittenkin. Mä katsoin, että me ollaan häviöllä, kun mä kuolen koko aika silleen. Sinne lähti. Äänikin muuttu. Voice crackki. Ai. Noi kirii meitä, häkkeri auta. No älä oikeesti. Me oltais varmaan niin ripi, jos meillä olisi tätä häkkeriä. Menee vähän ermot, kun on häkkäreitä tässä pelissä. Mindplexi, joo, siellä se vetää.
Jätkää! Älä häkkää! Jaa, just tuli build time. Tuu alas sieltä. Mitä? Älä jaksa häkkää. Tossa ei ole mitään ideaa. Jätkä, alas! Jätkä, alas sieltä! Nytten sinä, Urpo, jätkä. Älä häkkää. Mä en halua voittaa sen takia, että mun ovenauksilla me voitettais tää joka tapauksessa, joten eipä sillä nyt niin väliä. Siitä tappostreak. Ei, nyt kuoltiin. Ei voi mitään, me voitettiin tää. Mut ihan hyvä matchi ja pelataan vielä pari matchia, koska tällä nyt pystyy tehdä vähän paremmin videoita. Mulla on ääni ihan rip. Mun äänestä ei ole varmaan tänä päivän koulussa yhtään mihinkään. Ja evoluutio niin näköjään ja joo. Laitetaan partikkelit päälle, niin onnistuu paremmin. Partikkelit antaa onnea, vaikka silleen, että mun ääni ei olisi ihan lähtenyt kouluun. Ai, noi äänet tuli aika kovaa. No, peli alkoo näköjään. Jos teillä on se flyhacker, menee niin hermot. Ai. Ja siitä. Joo, enköhän mä saa evolvaa rauhassa. Joo, jes, saatiin tosta killstealattua joku ja nyt ei tätä fall damagea, ei, mut water damagea otetaan, eli hypätään vaan alas. Ja nyt voi ampua tulta sairaan päheesti. Spider, mä rektaan sut, mä ovnaan sut, mä teen sulle tappo höskän. Joo, saadaanko jo toinen leveli? Yleensä mulla ei mene ihan näin hyvin. Joo, kyllä saadaan. Nyt me ollaan spidereita ja spideri on mun mielestä ihan sikasurkea. Mä vihaan spideria. Mä näin tästä läpi. En saanut siitä tappoa näköjään, mutta hyvin tuntuu menevän. Siitä taas tappoja. No mitäs tähän voi sanoa? GG, me ounataan kaikki. Yleensä mä en pääse kauhean pitkälle. Mä en edes tiedä mikä me ollaan. Creeperi. No tällä ei ole oikein erikoisjuttu, jotta fall damagea ja kaikkea. Isommalle levelille menee, sitä huonommin tää menee. Täällä on joku. Ei olekaan. Nyt mähistää. Nyt mennäitä meinata. Eikä me kuoltiin. Oltais päästy 4 muuten. Ja ottaaks tää vesidamagee? Ei ota. Jes, se on hyvä juttu. Jes, siitä tappo. Nyt päästään 4 jo. Mä menen tänne ylös, tänne ihan heti kukaan on yleensä tulossa. Ja me ollaan jo 4. En oo ikin päässyt näin pitkälle tässä. Slime, 50% fall damage. Slime slam, mikä se on? Tommonen joku juttu. Ja tuolla on tyyppi, tuolla on roiju. Tuolla on joku random muna pää. Jes, siitä tappo. Jes, päästäänkö jo 5? Nyt on tiukkaa ton I am Dylanin kanssa ja munkaa. Toivottavasti tulis voitto. Mä en ikinä voittanut tätä. Ja nyt vaan äkkiä etsii joku tyyppi. Täällä on.
Jes, nyt tappo, please. Ei, me kuoltiin. Me oltais voitettu tää, jos... Eikä... Ei mennyt ihan kuin Strömsös, mut vielä on mahikset voittaa tää. Ai, täällä pystyy tehdäkin näin. Pot kana. Rippaa vaan rauhas. Toi kombotaan tosta. Jes, me voitettiin tää. Mahtava fiilis. Eka kerta kun me voitetaan tää. GG, pakko sanoa, mä en oo ikinä voittanut tätä. Ja jes, nyt menee hyvin. Ja tää voisi olla meidän viimeinen matsi ja... Tää on jotain runneria tai jotain. Mä oon rip. Mä oon näissä niin huono. Dragon Escape vielä huonompi idea. Mun parkour-taidot on ihan surkeet ja tää minipeli yleensä lagaa mulla. Mut partikkelit päällä, niin kyllä niitä voittoja voi tulla. Äskenkin voitettiin. Ja hyvin menee. Aina millä levelillä mä nykyään oon. Ton jälkeen, ei kun innin. Tosta sai aika hyvinkin gemejä. Mä oon 26 levelillä nykyään. Teach, Kode Radio. No, ihan mukavaa voittaa. Ja joo. Tosiaan ei varmaan tuu hetkeen nyt taas videota. Ei oo menoja, mutta mun on pakko saada mun ääni takas. Sattuu puhuu, mutta oli pakko tehdä yksi video. Ja joo, tän jälkeen me voitais alkaa lopettelee. Tää alkoi jo. Mä vedän täältä. Koska täältä ei yleensä tuu populaa, niin on vähän rennompi vetää. Tätä kohtaa mä en tiedä yhtään. Mä taisin rippaa nyt. Ei, nyt kuoltiin. Ei voi mitään. Mä tulin kolmanneksi tässäkin. Nyt meni tosi hyvin nämä minipelit, mutta seuraavan videon asti se olisi moro ja jei.